Sanna taas tässä, hei. Ajattelin, että näytän teille tämän Tonic Craft Kit numero 7 sisällön tällä videolla. Sain sen tällä viikolla, eli se tuli postissa. Se on valitettavasti jo loppuun myyty, eli jos olette kiinnostuneet näistä Tonicin kiteistä, niin niihin kannattaa kyllä sitten tilata ne ihan niin kuin säännöllisesti, koska ne näyttää menevän niin nopeasti loppuun, että kun ne tulee markkinoille, niin muutaman tunnin päästä niitä ei enää ole saatavissa. Eli kannattaa ottaa se semmoinen jatkotilaus niistä. Uusi kitti tulee markkinoille noin 12 päivän päästä, luki mun mielestä tänään heidän nettisivuillaan. Mutta käydään nyt tämän kitin sisältö läpi nopeasti. Eli täällä on näitä Nuvon tuotteita taas, eli tämä on tämmöinen shimmer powder, eli tämä on tällainen puuterimainen väriaine, pigmentti, joka on ton sävyinen sitten, kun se on paperilla. Sitä voi käyttää samalla tavalla todennäköisesti kuin sit niitä brusho-värejä, joita mä olen aikaisemmin käyttänyt mun videoilla. Luulen, että tämä on hyvin samantyyppinen jauhe tämmöisessä purkissa, mistä sitä sit voi niinku painaa siihen paperille, mutta tästä teen sitten kans videopätkän, että sitten näkee, miten tätä voi käyttää. Sitten siellä on kaksi tämmöistä vesisäiliöpensseliä tai kynää, eikä nyt kyniksikään voi oikein sanoa, mutta nämä on kai siis vesisäiliöpensselit, kai silleen niistä sanotaan suomeksi. Siinä on kaksi eri leveyttä. Sitten tässä setissä on taas näitä ihania glitterikyniä. Eli tämä on tämmöinen ruohon tai sammalen vihreä, hyvin vaalea vihreä, näkyisiköhän toi tuohon videoon toi sävy. Ja sitten siellä on myös sävysävyyn sopiva vihreä Nuvo Drops, eli nämä on näitä Liquid Pearlsin tapasta tuotetta tämän sävyisenä tällä kertaa. Sitten siinä setissä on näitä alkoholipohjaisia kyniä, tämmöinen pinkki setti, mikä sopii näin tämän kitin papereihin todella hyvin. Eli siellä on vaaleampaa ja tummempaa pinkin sävyä niissä kynissä, ja tässä on tosiaan kans kaksi leveyttä, eli siinä on se kapeampi ja se paksumpi pää niissä kynissä. Sitten siellä on tämmöinen kiva stanssi, jossa lukee Just to Say. Ja tää on senteis, ootapas kun otetaan toi. Saadaan mitat tästä. Eli tää on semmonen 6,5 senttiä korkea ja semmonen leveämmiltään kohdiltaan ehkä joku 6 senttiä tämä stanssi. Sopii oikein hyvin kaikilla näköisiin kevään korttiteemoihin. Tällainen tarra tuli tämän kitin mukana. Siellä on joka kitissä erilainen tarra. Ja sitten oli tässä mukana tämmöinen kansio, mihin sit voi kerätä tosiaan näitä stansseja. Tähän sopii nyt esimerkiksi toi kuutoskitti ja sitten tämä 7. Ja tänne menee aika monta kuitenkin, että varmaan tämä riittää jollekin neljään kittiin ainakin, jos ei viiteenkin. Ja tässä on kiva koko, että tämän saa hyvin hyllyyn säilymään. Ja sitten on kaikki aina samassa paikassa ja tallessa, kun näitä etsii näitä. Nimimerkillä kokemusta on, että on sitten etitty laatikosta, kun ne on siellä sikin sokin päällekkäin. Että ihan kiva, kun on joku tämmöinen järjestys näihinkin sitten. Ja sitten tässä tämän kerran kitissä on tämmöiset stanssit tuli ja sitten tämmöinen ihana leima. Eli tämä on 4×4 inch kokoinen ja katsotaan se senttimetreissä nyt sitten saman tien kun ollaan kerta. Eli se on vähän vajaa 10 senttiä leveä, eli se on tämmöinen neliskanttinen leimasin, missä on ihania kukkakuvioita. Ja sitten näitä
stansseja on tässä ihan hirveä määrä taas, että 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 erilaista vaihtoehtoa löytyy tästä tällä kertaa. Siinä on tämmöisiä kivoja filigraaneja kuvioita ja sitten on aina tämä reunaleikkurisysteemi vielä siihen. Eli nämä sopii ihan selkeästi yhteen myös, että näitä voisit niinku päällekkään kasata. Et voi tehdä ihan oman mielensä mukaisia kokoelmia näistä, poistaa yhden ja lisätä toisen. Ja aina tulee erilaista lopputulosta. Eli aika hieno setti tällä kertaa. Tosi kivoja. Tämmöisiä sopii esimerkiksi hääteemaan tai äitienpäivään tai synttäreihin tai kastajaisiin tai miksei rippijuhliin tai ylioppilasjuhliin. Vai kaikkiin tämmöisiin teemoihin. Oikein kiva tämmöinen romanttistyylinen setti. Ja sitten toi ihana kukka leimasin. Todella kaunis yhdistelmä. Ja sitten taas olisi nämä paperit. Ja tämän nyt on jo avannut, kun tein tämän videon äsken ensin englanniksi. Eli tässä setissä tulee yksi tämmöinen vesiväripaperi, eli paksumpaa paperia sopii vesiväritekniikkaan. Sitten olisi tämmöinen ihana vaaleanpunainen, siis tämä on todella kaunis sävy luonnossa. Ei ole ihan semmoinen pinkki, vaan on semmoinen pehmeä lämmin pinkin sävy tässä. Ja sitten on tämmöinen kimalteleva, hyvin vaaleanvihreä paperi, joka sopii siihen kanssa hyvin yhteen. Ja sitten on kaksi perus cardstockia, eli nämä on kartonkia, eli tummempi ja vaaleampi vihreä. Ja sitten on näitä erikoispapereita vielä kolme erilaista, tämmöinen vaaleanpunainen, mutta ei ole ihan semmoinen, ei pistä silmään vaaleanpunainen, vaan se hyvin semmoinen pehmeä sävy. Vähän kimallettakin löytyy siitä ja tommosia ihania pieniä sydämiä, koko paperi täynnä. Sitten on tällaista lehtikuvioa tässä mukana. Hyvin kaunis, sekin sopii todella hyvin ton leimasimen kanssa. Voin jo kuvitella, että miten kauniita kortteja tällä setillä saa aikaan. Ja sitten tämmöinen kuvio vielä, tämmöinen graafinen kuvio enemmän. Hyvin vaalean haaleen punainen vähän. Mutta todella kauniisti sopii kaikki värit yhteen. Ihania korttiyhdistelmiä saa näistä. Eli tässä on nyt sitten tämän maaliskuun kitti. Tämä on tosiaan valitettavasti meni heti, että se on loppuun myyty jo ennen kuin se kerkesi kauaa olla markkinoilla. Eli kannattaa, jos näistä on kiinnostunut, niin tosiaan tilata se semmoinen jatkuva tilaus, että sitten oikeasti saa sen kitin kanssa joskus, ettei aina mene niin kuin ohi sivusuun. Eli tässä olisi nyt sitten tämän maaliskuun tuotteet ja lisää videoita tämän kitin pohjalta. Löydätte sitten mun blogista ja sitten täältä mun YouTube-kanaalilta. Eli niitä video-ohjeita tulee sinne ja sitten tulee myös näitä tämmöisiä kuvakuvalta tekstiohjeita. Ne löytyy enemmänkin sitten mun blogin puolelta. Mutta tämä oli sitten tässä tällä kertaa ja nähdään taas pian. Kiva kun kävit. Moi!